Joo, terveet. Minä on siis Pakarisen Hanna. Minä on täällä populaarikulttuurin osastolla täällä vitoskerroksessa. Onko me toimitustalossa? Onko tämä? En ole vieläkään oppinut näitä paikkoja täällä. Minä aloitin elokuun alussa. Ja tosiaan toimin täällä nyt väliaikaisena toimittajana. Eli se on se syy, minkä takia minä esiinnyn 13. päivä perjantaina tuolla Kupolissa. Tai osittain se on se syy. Syy on se, miksi minä esiinnyn siellä, on osittain sekin se, että minä olen laulaja. Mutta se, että kun käytetään tätä omaa porukkaa, niin minäkin osallistun tähän perjantain juhlimiseen. Etkoihin. Yes. Onko ne etkot? On. Aionko mennä drinkille? Voi olla, että keikan jälkeen saatan ottaa, kun kerran ne B-oikeudet siellä on, niin voi olla, että otan yhden drinks. No minä olen jonkun verran harrastanut viimeiset 8 vuotta radiota. Silleen, että radio on minulle aina ollut intohimo ja semmoinen salainen haave. Mutta en tällä mittakaavalla, että on niinku tavallaan toimittaja. Mutta nämä luotti minulle. Meidän äiti sanoi minulle saatesanat, kun minä sanoin, että minulla on tämmöinen homma tulossa, että osaankohan minä sitä tehdä. Niin äiti sanoi, että no ei kai ne sinut olisi pyytänyt, jos et sitä handlaisi. Täällä on ollut ihan superkivaa. Minä olen niinku rakastanut tehdä tätä hommaa. Että en tiedä tulevaisuudesta. Nyt minä ainakin vuoden loppuun on täällä.